Vettula! Adventures ruokaohjelmaan makumatkalle maailman yrjettävimpiin keittiöihin. Tänään olemme perinteisessä laosilaisessa katukeittiössä. Täällä valikoimat ovat hyvin laajat. On koiranuudelia, meille tuntemattomaksi jääneen eläimen lihakepakkoa, on perinteisiä chicken fingereitä, mutta nämä ovat meille täysin tuttuja, niin kuin lihapullat ja perunamuusi konsana, joten siirrytäänpä tähän oikein Indokiinan erikoisuuteen. Luulette, että se on tavallinen muna, mutta se ei ole. Se on yllätysmuna. Yllätysmunasta paljastuu Kai Lu, eli kanan sikiö. Kai Lu. Tunnettu muona sekä Vietnamissa että Kambodžassa, khmerien keskuudessa että myös täällä Laosissa. Muna on raasti riistetty äitinsä rinnoilta, keskenkasvuisena, kehittymättömänä ja laitettu sitten kiehumaan. Kuinka pitkään sitä keitettiin? Eli nyt kaikki pikku kotikokit siellä. Vaikka teillä se suola jo ja kuola valuu suupielestä, niin älkääpä nyt ruvetkin raapustelemaan mitään reseptejä sinne pikku vihkosiin, vaan heittäkää ne kynät nurkkaan ja luupatkaa reseptinetistä www.madventures.tv. No niin, ja hyvät radion katselijat ja tittareet, nyt paskapuhet sikseen. Otamme KSP-kilpailun siitä, kumpi meistä on imaileva tämän hyvin epämiellyttävän näköisen pikaruuan sisäksi. Kyllä, kyllä. Ja idishän on se, että syödään todellakin suoraan tästä lusikalla sellaisenaan. Eli imaillaan. Eli imaillaan. Noniin, mennään. 1, 2, 3! Ei voi olla totta! Yes! Mä voitin. Mitä tää on, Tunna? Mitä tapahtuu? Oletko se lipsu? Alkaako ote lipsuu pikkuhiljaa? Ei vittu. Tähän on se kaniksen, eli kananmunapierun ja märän koiran sekoitukselta. Se on ihan vitu paha haju, se haju. Noniin. Oi. Eli pitääkö mun vetää pelkkä tää? Totta kai. Se on se herkullisin osa. Oi vittu. Pieni kananen. Tipi. Oi. Voitte pois laittaamaan, ei. Okei. Oho. Eiks Kai Ly maistu? Oi. Miltä ne tuntuu? Onko se silkin pehmeitä ne luusta siellä? Tää maku on jotain semmoista, että vittu, mä en pysty edes kuvailemaan tätä hajua. Hyvin menee, anna mennä. Ihan vitun raakaa. Tämä oli Mad Cook, tämä oli Kai Lu, kiitos kuittaa. Mitä vittu, totta kai tää nyt loppuu, vittu, tää oli tässä, tää on normaalia munaa tää vittu loppusisus, vittu. Vittu! Vaan se kamera, vittu, mua ärsyttää tää laattaaminen, vittu. Hiljaa nyt tajut sä, että et aasialaiskulttuurissa ei saa näyttää tolla tavalla tunteita. No vittu, mä tiedän sen, mut niinku vittu se kamera. Tämä oli Mad Cook, kiitos kuitti. Oli vittumainen Mad Cook. Tervetuloa Madventures ruokaohjelmaan makumatkalle maailman yrjöttävimpiin keittiöihin. Tänään sukellamme myrkyllisten sapuskain kuumoittavaan ja helvetilliseen miljööseen. Japanin tunnetuin tappava mättöhän on fugu eli pallokala. Fisun maksassa ja munasarjoissa vaanii tetrodotoksiinia, jonka rinnalla arsenikki ja rotanmyrkky ovat lasten vaihtoehtopäihteitä. Yksi boltsi piisaa 20 ihmisen surmaamiseen. Fugu on siis paitsi julma ja kunnianhimoinen myös tyhmä ja hengenvaarallinen kuin amerikkalainen ulkopoliitikko. Ja kun olette saaneet sen fugun napattua siihen katiskaan, niin kiinnittäkää huomiota perkuuseen. Japsikoki treenaa vuosikausia saadakseen fuguluvat. Homma on millimetrin tarkkaa. Jos keklun kärki osuu väärään mestaan, on koko iljetys fataalisti kontaminoitunut. Älkää siis ruvetko sähläämään sen sashimin leikkuun kanssa pikku kotikokit siellä, vaan tsekatkaa ruokaohjelman netistä www.madventures.tv. Ja pidemmittä puheitta käymme KSP:hen. Otamme kisan siis siitä, kumpi joutuu syömään nämä myrkylliset ja tappavan vaaralliset ja peloittavat esineet. Tunna valmiina. Noniin. 1, 2, 3! Kuolema tulee. Mutta annetaan mennä. What the fuck really? Oikeesti. Nyt on vitu oudon maku. Oletko kuullut siitä, että monesti tommoset myrkyt, niissä on tietyn marjan tai hedelmän karvasmaku?
Maistuu todella oudolle jävät, täytyy sanoa. Ensivaikutukset, kurkku hieman turvonnut, pikkuhiljaa turpoa enemmän ja enemmän kiinni. Tunna, tässä vaiheessa mä haluaisin kiittää sua tästä matkakumppanuudesta ja yhtiökumppanuudesta ja muutenkin näistä yhteisistä hetkistä. Ne on ollut ihan kivoja. Tai sanotaan, että ne on ollut nimenomaan ihan kivoja. What is this? No, it's to dip this. Äijä veti dippikastikkeet suoraan mukin. Mikä nyt kaduttaa elämässä? Ehkä se, että mä en käyttänyt tilaisuutta silloin hyväkseni Amazonilla ja hukuttaa. Aika hartaan näköistä porukkaa. Kyllä tää on harrasta ennen ollaan kuolemaan. Kurkku on turvannut, vatsaa kivistää, päätä särkee ja psykofyysiset oireet jylläävät. Viekää kukkia haudalle, mätkuu kiittää ja kuittaa. Ei vittu, tuntuu kurkus ihan vitu pahalta. Mitä? Ei vittu, hei. Ei vittu, hei oikeesti. Tilataanko monolle? Should you... I feel really bad in my... Mikä vointi? Tervetuloa Mad Ventures kokkishowhun makumatkalle maailman yrjöttävimpiin keittiöihin. Tänään flipannut keittiömestari on tuonut meidät piknikille erääseen Guangzhoun luonnon kauniiseen ja rauhaisaan puistoon. Tuotteet, joita on poistettu tätä ihanaa pikkuretkeä varten: hurtan kieli, pulunsikiö, kanan mahalaukku, kiinalainen taikatatti, sian korva. Erään otuksen jalka, me emme tiedä minkä, emme saaneet paksusta kantonin murteesta selvää, vaikka mandariinikiinaa puhummekin suht sujuvasti. Mitään monstehässäkeitä ei kantonilainen piknikilleen roudaa, joten pikku kotikokit siellä, unohtakaa se kynän rapina jo ja luupatkaa reseptit netistä www.madventures.tv. Ja pidemmittä puheitta löpinät sikseen on KSP:n aika. Kumpi meistä, minä vai Tunna, joutuu vetämään tauluun nämä hirvittävät, julmat ja kunnianhimoiset otukset, jotka valtaavat tämän maan, jos emme syö niitä. Noniin, joo. Valmiit. 1, 2, 3! Jes, Jumala on olemassa, Jumala on olemassa. Tappio! Ai vittu, mä lähtään! Tunna, No. mulla on sulle lahja. Nimittäin olen mieltynyt näihin hirvittäviin iljetyksiin niin pahasti, että digautan nykyään popsia näitä. Ja joka tapauksessa jäbä on ollut eilen ripulissa, joten saat mulle yhden velkaa. 1 Mad Coop pystyssä. Mä en usko tätä. Ihan vitun käsit. Usko vaan, nyt lähtee. Kiitos. Tuo karva nyt lähtee. Anna mennä, anna mennä. No niin, koiran kieli. Noniin. Voi vittu. Mä tiesin tän. Sä teit virheen.